Ja kun sä oot maistanut tätä uutta magneesiaa, nyt me maistetaan tätä. Niin kuin tiedätte, niin magneesiumiahan on viime kuukaudet ja oikeastaan viimeisen pari vuotta niin ollut semmoinen iso trendi ja tuotteita on tullut jos vaikka mihin tarpeeseen ja minkälaisessa muodossa. On iltamagneesiumia ja aivomagneesiumia ja sitten on näitä yhdistelmätuotteita, kun ei osattu päättää, että mitä magneesiumia laitetaan, niin on triplamankkua ja quattromankkua ja onko jopa pentamankkua, että on sitten 6 eri muotoa tai 5, mutta montaa kuitenkin. Ja magneesiumihan on siitä jännä kivennäisaine, että sitä tosiaan voidaan käyttää moneen eri tarkoitukseen, että näillä magneesiumuodoilla, millä tässä niin kuin pelataan, niin on se ratkaiseva merkitys, että minkälainen vaikutus niillä on, että piristääkö ne vai auttaako ne sitten pikemminkin sinua nukahtamaan paremmin tai rauhoittumaan tai näin. Ja nyt me ollaan saatu Hankintatukulta ihan uudet energiamagneesiumit. Löytyy sekä tablettina että tämmöisenä juotavana nesteenä. Ja nimensä mukaisesti niin näillä on nyt sitten se piristävä vaikutus, eli magnesiummalaatti, niin ennen muuta tunnetaan juuri siitä, että auttaa, jos sitten päivän aikana rupeaa vähän virta loppumaan tai on uupumusta, niin nämä on nyt nimenomaan sitten sellaiseen käyttöön, eli älä missään tapauksessa ainakaan ota iltamyöhäisellä. Ja tuotteet tosiaan tulee molemmat Hankintatukun Karkkilan tehtaalta, eli ostamalla näitä tuot myöskin suomalaista työtä ja on ihan varmasti laadukkaat tuotteet. Tabletti on tosiaan 120 tabletin pakkauksessa. Jos päiväannossa on 2 tablettia, niin parin kuukauden satsi on sitten tässä. Ja sitten meillä on se nestemäinen. Tässä on 500 milliä ja tässä on vuorokausiannos 25 milliä, joka sisältää magnesiumia 250 milligrammaa, mikrogrammaa. Eli siinäkin on niinku ikään kuin 3 viikon satsi. Sinne meni. Ja eiköhän me oteta hömpsyt ja maisteta. Tää nestemäinen, niin siinä oli makuna punaiset marjat. Mä odotin myös, että se olisi ollut punaista ja tummaa. Ei ole punaista ja tummaa, vaan kirkasta. En tiedä, onko tämä 25 milliä, mutta tässä tuli annostelukorkki on mukana, niin voi siitä sitten halukkaat ottaa. Tuoksu on makea. Aika hyvä. Ja makukin on makea. Semmoinen sopiva makea, mutta sitten menee vähän tänne. Joo. No, se on vallan mainio. Ja nestehän on tietysti siitä hyvä, että jos ei tykkää sitten tai ei välttämättä edes pysty nielemään isoja tabletteja tai kapseleita, niin toi on näppärä. Semmoinen huomio tosta, että kun olette pullo avanneet, niin laittakaa se jääkaappiin, säilyy paremmin. Ja sitten meillä on täällä tosiaan tabletteina sama tuote. Ei nyt ole tietysti, koska magnesiumia kun tarvii paljon ottaa, niin kapselit on tietysti sitten, tai tabletit tässä tapauksessa, niin myöskin sen kokoisia, että niitä joutuu sitten vähän nieleskelemään, mutta... Ja runsaan veden kerran otetaan aina ravintalisat, kuten huomaatte. Runsaan veden kerran, että menee sitten suoraan sinne saakka, mihin pitää mennä, eikä jää tuonne kurkkuun. Ja no se piti vielä magnesiumista sanoa, että niin kuin nytkin tässä kesäpäivää kun vietetään, niin erityisesti tämmöisen vuoden aikaa magnesiumin tarvehan vaan kasvaa, kun hikoillaan ja on lämmin ja voi tulla suonenvetoa ja kaikkea mahdollista, niin senkin takia niin muistakaa erityisesti näinä päivinä huolehtia, että saatte riittävästi mankkua. Ja jos nyt jotain vielä muistutuksena, niin tämmöiseen päivään, kun pikkasen rupeaa virta loppumaan, niin nämä on kyllä ihan hyvä vaihtoehto. Ja molemmat on vegaanisia, gluteenittomia ja laktoosittomia, niin sopii aika moneen ruokavalioonkin, että tässä näitä sai. Niin Hyvikseltä löytyy, piti sanoa jo tuossa äskeisen räpin jälkeen, että jos vielä jotain haluaa muistaa, niin Hyvikseltä löytyy hyvinvointi.fi, tulkaa ostoksille meidän kauppaan.